että kun tehdään asiakkaille, siis asiakasyrityksille ohjelmistoa, niin se, että mikä merkitys sillä on, kun me otetaan käyttäjät mukaan siihen me prosessiin. Eli ne käytännössä usein on niitä asiakkaan henkilöstössä olevia tyyppejä, joiden prosesseihin me pyritään tuomaan jotain tehostusta, uusia työkaluja, tai sitten luomaan jotain uutta liiketoimintaa, jossa nämä henkilöt on osana. Niin, ja kuluttajapalveluissa yleensä niin kuin se tutkimus vaatii sitä, sä tiedät, että sun pitää mennä oikeasti haastattelemaan niitä isoja kuluttajaryhmiä, ja se on niin kuin semmoista hyvin määrätietoista. Mutta sitten yritystyökaluissa, niin sulla voi olla, niin kuin sä tiedät tasan tarkkaan, ketkä on ne loppukäyttäjät, mutta sä voit myös niin kuin sokaistua sille, että no niin, mä tiedän ne tasan tarkkaan, mutta sitten sun pitää myös muistaa kysyä heille niitä kysymyksiä, että sulla voi olla avoin pääsy heille, mutta sitten sä niin kuin unohdat siinä, että no mä tunnen nämä tyypit, ehkä mä tiedän mitä ne haluaa, mutta ei, se pitää muistaa kysyä palautetta ja muistuttaa heitä testaamaan sitä ja saada sitä testausta tehtyä, että siitä pitää, se tuntuu itsestäänselvyydeltä, mutta siinä pitää nimenomaan muistaa. Ja silloin, ja näissä yritys- ja työkalujen tekemisessä, joka saattaa olla heidän päivittäisen työkalu, tehdä heille päivittäistä työkalua heille, niin siinä pitää olla, niin kuin pienillä asioilla on todella paljon merkitystä. Ja monesti käy niin, että nämä käyttäjät, niin ne ei niin kuin ymmärrä kysyä, tai he eivät halua välttämättä kysyä, että voisiko joku asia häiritsee, tai ei tiedä sitä, että tämän asian voi korjata todella helposti, mutta jos he vain kertoisivat, ja saattaa olla, että päivittäisessä työssä he klikkaavat jotain tiettyä asiaa 10 kertaa, kun se voisi korjata ihan 5 minuutissa, mutta heille pitää opettaa antamaan sitä palautetta. Kun mietitään sitä, että minkälainen säästö siinä voi olla, jos se softa on vaikka 5 vuotta käytössä, että jos siellä on joku prosessissa joku vaihe, joka vie joka päivä sulta 10-15 minuuttia yhdeltä työntekijältä, ja jos sitä voi olla vaikka 5 tyyppiä käyttämässä joka päivä, niin minkälainen säästö siinä vaikka vuodessakin saattaa tulla, että me tehdään se 5 minuutin työ.